Halleluja. Kerran hyvä, eikö niin? Kerran hyvä, totisesti. Amen. Kiitos ja tuosta kahvihetkistä taas. Ja ihan rupeat tavallaan ajatelemaan, että tässähän on ollut koko ajan kahvia. Mä en tiedä, mitä mä Helenalle sanon, koska nimittäin se seuraa, kun on suora ohjelma. Ja ei sen ole tiedä, että olenko juonut riittävän vettä. Se seuraa sitäkin. Ja se sanoo, kun mä oon lähdössä, ensimmäinen, viimeinen asia sanon, yritä sitten juoda riittävän vettä. Ja sitten se seuraa, myöskin onhan juotu riittävä kahvia ja kun mä oon juonut tänään liikakin ja mulle riittää vielä ilta 10 asti, kun se laittaa mukana autossakin. Joo, kyllä Pohjanmaa on synnytänyt hyvän tytön. Ai, se on Pohjanmaalta. Joo, minä olen kanssa Pohjanmaalta. Joo, ja minä kiitän Herra. Herra on tosiaan hyvä ja mä kiitän. Tämä on nyt meille kolmas tuokio, viimeinen tuokio. Ja mä kuten sanon teille, mä kiitän, että saan olla täällä, mutta sitten samaan aikaan kiitän, että Jumala on sallinut minut palvelemaan Herraa ja täällä teidän keskuudessa. Tässä. Ja tämä kolmas tuokio mä olen sitä mieltä, että se pitää laittaa niin, että koko ajan olemme puhuneet Jumalan hengestä ja voitelussa oleminen. Ja ensimmäinen oli se, että kristillinen identiteetti pyhähenkessä ja se tulee vasta silloin, kun pyhähenkessä kautta me pelastumme ja pyhänkin tulee ja se identiteetti sitten meille tekee jotakin, mikä me saimme jo tuo kuvauksessa myöskin. Ja toinen olisi tosiaan se, että mikä voitelu tekee meille, mutta tämä kolmas on käytännössä psykologiassa sanotaan tämä alue, mikä taas hengellisesti emme välttämättä aina ajattele sitä, mutta tuolla kristillisen filosofian puolella ja kasvatuksen puolella ja psykologian puolella, joka me kaikki opiskelu osittain väikärin yhteydessäkin ja vielä sen jälkeen, on se, että tämä on se asia, niin sanottu englanninkielellä observable, se mikä voi katsoa, nähdä. Se on observable. Se voitelu pitäisi olla näkyvä. Sitä voi nähdä ja koskea. Ja koska jos tunnetteko tämmöistä lääke kuin valkosipuli? Ja valkosipuli on tosiaan lääke. Valkosipulissa luoja on antanut ominaisuuksia niin, että mikäli vapaaehtoisesti jormoveli sallisi, että jos hänelle on jonkunnäköistä virusta tai vähän nuhoja olo ja sallisi, että tuolla kenkien alle laitetaan valkosipuli, leikataan ja täytetään sen jälkeen, reilusti puoli tuntia voi olla rauhassa. Valkosipuli on aine, joka sen jälkeen sitäkin kautta nenästä tulee ulos se tuoksu. Se on niin vahva. Sitä pystyy näkemään. Ja samahan kaikista on tuttu, että jos väärällä tavalla olet suojannut valkosipuli, kukaan ei niin helposti jää sinun lähellä. Sitä ei saa paljon ustavia. Se näkyy. Ja se tuoksu. Se on se lääke. Ja, mutta se oli ehkä väärä tai heikko esimerkki.
mutta se on kuitenkin luojan luoma se kasvi, valkosipuli, mauste, ruoka. Ja se on lääke, ja mä oon tietänyt, että välielää virka-aikana, kun on ollut paljon tekemistä ja väsyä, ja heti aamusta rupeaa niin paljon kokouksia, että mä oon sanonut sitten, että tämä ei ole suora Jumalan sana, mutta kuitenkin Jumalan kunniaksi. Ja mä oon sitten sanonut, soitanut nopeasti, että laitatko koko valkosipuli, ei kunsi, koko valkosipuli, ja vähän sipulia, murskataan, paistetaan, vain yksi kananmuna, ja minä syön samaan aikaan uuden leipää, uuden pahtoleipää kanssa kokonaan. Ja heti kun on syöty, pääkin rupesi antamaan viesti, jotakin on tapahtunut. Tiedättekö, väsymystä ei jää, mutta se koko valkosipuli syöminen ei ole kenen tahansa töitä, tehtävä, ei, koska se on niin kova juttu, että maha ei kestä. Pitää oppia, mutta on nuoresta opittu, että näitä ainoja saa käyttää. Ja sen jälkeen seuraava päivänäkin kuulee Esaveli tuntuu, että ei ole väsymystä lähelläkään. Seuraavanakin päivänä. Siis se on niin iso annosta. Ja mutta tämä vaan se, että silloin kun valkosipuli jos rupeaa tekemään ja sinut tulee pyhähenki Aune sisaren päällä, Jorman päällä, kyllä sen vaikutus pitäisi olla paljon enemmän kuin valkosipuli. Onko totta? Ja sitä pitäisi huomioida. Sitä pitäisi näkyä. Ja se on nähtävää. It is observable. Sitä voi nähdä. Ja tätä mä nyt puhuisin, ja tätä on se, mikä Jumalan henki silloin käski minut, että puhupa sitä. Ensiksi me mennään voitelu, kun näkyy, ja miten se näkyy. Otetaan vaikka ensimmäinen paikka tuosta apostolien teos ja 10. luku. Ja luetaan apostolien teos 10. luku 37 ja 38 jake. Ja tämä 37 ja 38 jakeessa, mä otan vaikka pelkästään 38, ja täällä lukee seuraavasti Herran sanossa. Te myös tiedätte, kuinka Jumala voiteli pyhän hengellä ja voimalla nasaretilaisen Jeesuksen, hänet, joka kulki paikasta toisen, teki hyvää ja paransi kaikki paholaisen valtaan joutuneet, sillä Jumala oli hänen kanssaan. Ja tämä on se Pietari, kun jos luetaan koko teksti tuosta jakeesta 34, Pietari on Korneliuksen huushollissa puhumassa. Ja Pietari ottaa Kristuksen esimerkki tuodakseen ihmisten ymmärrykseen, mitä voi tänäkin päivällä voi tapahtua. Ja se tapahtuu. Nimittäin Korneliuksen koko perhe Jumala pelasti. Halleluja. Jumala vapautti. Mutta se näkyvä oli siinä, että Pietaria kutsutaan, hän tulee. Ensiksi ei meinaa tulla, mutta tuli kuitenkin. Mutta sitten tässä opetuksena miele on se. Ja sitten me menemme vähän suvempiin ja tullaan vaikka Suomeen ja Hämeenlinnaan, mikä Jumala tänä päivänä tekee, haluaa tehdä. Mutta me aloitetaan aina kirjoitettu
sekä vanha testamentti että uuden testamentin puolesta, jotta me tiedetään, että se alun perin sanoma, että Jumalan sanalla pitää perustella aina, mikä tuo esille. Teologia ei saa olla ilman kirjoitettu Jumalan sanaa. Ei. Se perustelu aina pitää olla. Ja Pietari perustelee sitä, mitä Kristus teki, ja sen jälkeen Jumala parantaa Korneliksen koko huusholliin. Ja Pietari sitten jatkaa vielä myöhemmin, ja se tuo esille, miten se voitelu, mikä Pietarin elämässä oli, se oli näkyvä. Se ei ollut piilossa. Ja se voitelu, mikä Jumala antaa Esavelille, Aunen sisarelle, Päivi sisarelle, se pitää olla näkyvä. Että joku toinenkin voi katsoa, ja jos tulee jollekin, sanotaan vaikka henkilö A:lle, tulee ongelma, ja henkilö B sanoo, että minä olen kiireessä, mulle ei ole mahdollisuus, mutta kutsupas Aunea ja, tai Päiviä, ne voivat tulla rukoilemaan, että kyllä sinä vapaudut. Se on näkyvä voitelu. Se ei ole piilossa. Ja, mutta näkyvä voitelu kanssa ongelma on se, että heti nostakaa kättä, jos olette huomanneet tämän. Näkyvä voitelu kanssa ongelma on se, että heti kun Jumala antaa tämmöistä mahdollisuutta, sanotaan vaikka, että profetaalinen sana tulee. Profetaalinen sana, kun tulee, ja seurakunnassa vanhemmistoveljet varmasti tietää, tai vastuuhenkilöt, että ensimmäinen ajatus tulee, onko se minusta? Tuntuuko te koskaan? Joo. Onko se vain minusta? Ja toinen asia on, että sinne vaaditaan, että Marjatta sisarelle on rohkeutta. Hän pääsee siitä yli, että muuten tässä tuntuu, että se on minulta. Hän sanoi, ja Jeesuksen nimessä minä siirryn tänne. Sitten. Tämä on oikea, turvallinen alue. Tässä tuntuu, että se on Herralta. Me siirrämme sinne puolella, näkyvillä tavalla. Ja se toinen, ja tämä onneksi Esaveli istuikin tänne päin. Siis se ehkä profetaalisesti tarkoitti, Marjatta sisar rauhallisesti voi tarkistaa veljen kanssa, mikä mieltä on muuten. Herra puhuu mulle tämän. Ja veli sanoi, mä rukoilen. Ja veli, yleensähän on se meidän tapa on yleensä hengellisesti. Nyt mä puhun täydellisesti hengellisesti. Me aina rohkaisemme. Aina. Vaikka minulle näkisi, jossakin voisi korjata, mutta silti me aina rohkaisemme. Aina. Rohkaisun jälkeen voi sanoa, ehkä tuo sana voisit vaikka muuttaa tämmöiseksi. Mutta sisältö ei koskaan muuteta. Se profetaalisesti menee näin. Ja se pitää näkyä, se pitää näkyä aina, että Herra puhuu Aunelle, eikä jollekin muulle. Herra puhuu Marjatalle, ei kenelle muulle. Se pitäisi säilyä, ja vaikkakin on oma astian maku, saa olla astian makukin. Mutta voi rohkaista ja jättää mahdollisuus, että Jumala seuraava kerta, onko se heti huomenna tai seuraava viikolla, se sana kun tulee, kun on saatu rohkeutta, sana voi tulla kaksikertaisesti syvempään, kun on saatu kokemusta. Mutta meille tuli ongelma, kun ei rohkaisteta. Kun ei rohkaisteta, sitten meille tuli ongelma, että sitä niin sanottu observable, näkyvä voitelu ei voida kokea. Se näkyvä voitelu kokeillaan vain, jos seurakunnan isänät, kirkon isänät,
antaa vapautta ja antaa rohkeutta. Menee vaan. Menee vaan suoraan. Ja tämä on se, mutta Pietarin esimerkki on hyvin tärkeä. Vastahakoinen ihminenkin voi tehdä jotakin hyvää. Ja hyvin rohkea puhuja hän oli, mutta silti välillä tuli takapakkikin, mutta Jumala käytti. Ja silloin kun on Pietarin kaltainen tai mun kaltainen, kun on rohkeutta puhua, ei ole mitään pelkoa, sitten riski siinä tulee olemaan se, että joudut olemaan paljon rukouksen alle, että saisit puhua vain sitä mehua, mikä tulee pelkästään mehua. Siinä ei jää mitään vääryyttä. Ja se on, jos on enemmän riski, joudut enemmän Pyhän Hengen kanssa olemaan. Jos on vähemmän riski, vähemmänkin riittää. Mutta sitten täysillä toimiminen vaatii, että sä otat riskiä ja kovasti. Pietari teki tällä tavalla. Tämä on se esimerkki, yksi esimerkki. Ja sitten se näkyvä voitelu näkikin. Ja sitten me luetaan vielä apostolien teo 3:6 jake. Se on toinen, tämä ensimmäinen oli, että pyhänken voitelu alla seurakunta tekee, kuten Jeesus teki. Seurakunta tekee hyvää ja sitä huomioidaan yhteiskunnasta. Kuten Pietari sanoi Korneliuksen kotona, kun te tiedätte, hän kulki kaikki paikoissa ja teki hyvää. He tiesivät jo. Sama pitäisi olla tämän päivänä. Tämä oli ensimmäinen asia. Seurakunta voitelun alle tekee hyvää, se on näkyvää ja sitä huomioidaan. Ja toinen on apostolien teot 3:6. 3:6. Ja tämä 3:6 on se, mikä mun mielestä se on ihana rohkeutta, ja tämäkin on Pietari. Ja tässä lukee seuraavasti Herran sanassa, apostolien teot 3:6. Siellä on sairas ihminen ja haluaa almoja, mutta Pietari sanoo, hopea ja kulta minulle ei ole, mutta mitä minulle on? Sitä minä sinulle annan. Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimessä nousee ja kävele. Näkyvä. Ja meidän täytyy, hyvät veli ja sisko, tänäänkin pyytää Herralta armoa, sitä rohkeutta. Ja nyt ei ole aikaa, siis opettajana mä pystyn käymään tuo koko jake läpi, ja sitä voi tulla, siellä on niin kuin 5-6 eri kohtaa, mutta en käynyt läpi, mutta Pietari halusi tehdä sitä yksinkertaisesti se, että se näky, se voitelu, mikä hänessä oli, se näkyisi. Minä en usko, että se oli annettu mahdollisuus vain ja ainoastaan Pietarille. Ei. Minä olen Suomen aikanakin nähnyt kymmeniä, jopa paljon enemmän kuin kymmeniä. Siis yksi esimerkiksi, että tuo polven leikkaus on järjestymässä ja kokouksen aikana rukoilin, 22 vuotta on ollut polviongelmassa, nyt on leikkaus tulossa. Leikkaus jouduttiin perumaan, kun lääkäri sanoi, siellä ei ole mitään ongelmaa. Pohjanmaalla 10 vuotta naimisissa oleva pariskunta, nuori pariskunta ei saa lasta. Mutta uuden rukouksen kautta, ja Jumala sanoi muuten, tiedonsana antoi, kuten monesti te olette nähneet, tiedonsanoja tulee, ja mä annoin tiedonsanoa Jeesuksen nimessä. Siellä on nuori pariskunta, te haluatte lasta, ei ole tullut, mutta 3 kuukauden sisällä te saatte todistaa, teille on tulossa vauva. Ja
just 3 kuukauden jälkeen soitivat ja sanoivat kiitos, halleluja. Jumala tänäänkin päivällä tekee, ja se tekee sen takia, kun hän haluaa, että voitelu on näkyvässä. Mutta voitelu ei ole koskaan, Jorma veli, näkyvässä palvelijan takia. Ei. Voitelu on ainoastaan hänen takia. Kunnia menee aina hänelle, mutta voitelu pitää olla. Nyt varmasti huomaat, että me olemme nyt viemässä sinut käytännön tasolla se voitelussa. Te voitelu ei saa olla teoria. Se pitää olla näkyvää, observable, kuten ne sanovat englannin kielellä tuossa filosofian ja antropologian puolella myöskin. Se pitäisi olla, koska mä olen sitä mieltä, että nyt on viime vuodesta, varsinkin viime vuodesta tai viime 2 vuoden aikana, on Jumalan henki on käskemässä enemmän ja enemmän, että käytät sitä osaamista, mikä on filosofian puolella ja kasvatuspuolella myöskin, koska tämä sekulaari ihmiset, niin kuin maalliset ihmiset, eliitti-ihmiset ymmärtävät paljon parempia, kun puhutaan heidän kielillä. He ymmärtävät paljon parempi kuin heidän kielillä, kun ne näkevät, että en ole kuka tahansa. Okei, se ei ole minun takia, mutta se on Jumalan kunniaksi. He rupeavat luottamaan. Ja sen takia nämä termitkin välillä tuntuu, että pitäisi voisi käydä, että hekin tietävät, että kun me tiedetään, mikä Darwin sanoo, mikä me tiedetään, mikä Nietzsche sanoo, me tiedetään myöskin, mikä Freud sanoo, koska me olemme tutkineet, mutta me tiedetään, että mikä valhe siellä on. Se ei ole meille mitään piilossa, me tiedetään, koska Jumalan sanassa, Jumalan sanalle muuten on oma psykologia. Siis nyt on alkanut jo periaatteessa Dr. Jordan Peterson on se kanadalainen, ja se on hyvin tutkija, tutkinut, ja hän on jopa 12 kirjoittanut kirjakin ja 12 tehtävää, mikä Jumalan sana antaa, ja hän on kirjoittanut 12 säännöt elämälle, ei kristillisen elämän, mutta kaikki tulee Raamatusta, kaikki. Ja se sillä tavalla pystytään osoittamaan eliitti-ihmisillekin, että kyllä Jeesus on olemassa, Jumala on olemassa, ja Raamattu sanoo meille ihmisille kaikki, vaikka te uskot eri asia. Koska ei ne voi kieltää, kun tutkimus osoittaa, että ihmisille on oma tunto. Kehitys oppi loppuu siellä, silloin kun sanotaan ihmisille on oma itsetunto. Ja vapaa tahto. Ja Jumala on antanut meille vapaa tahto. En voi kieltää sitä, että sitä on olemassa. Koska mikäli kehitys sopii tai sitten ateismi, joka sanoo, että me olemme luonnosta tullut ja meistä luonnossa me mennään, siis ei ole kenellekään vastuuta. Se tarkoittaa, että missä on moraali. Ja moraalista muuten Jyväskylässä vähän puhutaan, muistatteko? Ja se, että ateisti, ja tämä on sitten ikään kuin voitelu, näkyvä voitelu, se on se, että ateistikin sanoo, kun Intiassa tuli tämä hirveä tapaus ja paljon ihmisiä kuoli siellä tsunamissa, ja monet ateistikin sanoo, että miksi Jumala ei ole puuttunut. Ja sittenhän se mieleen uskovaisena on hyvä kysellä heitä. Jos et edes usko Jumala, mikä oikeus teille on tehdä tämä kysymys? Ihan tosiaan. Mikä oikeus on ateistille tehdä tämä kysymys? Ei mitään. Tai sitten ne kyselevät, että kyllä maailmassa tapahtuu paljon pahaa.
No sitä ei tarvitse diskussioida, me tiedetään. Mutta jos ateisti sanoo, että maailmassa tapahtuu paljon pahaa, jos he kyselevät, että on tapahtumassa pahaa, he automaattisesti väitävät, että siellä on olemassa myös hyvä. Nyt mä oon viemässä sen vähän, ei paljon, kun ei ollut ajatus, mutta vien vähän akateemipuolella. Okei, ja nyt se, että jos heidän mielessä on paha ja hyvä olemassa, he tuhovat omaa teologiaa ja teoriaa itse. Koska silloin, kun ruvetaan uskemaan, että on hyvä ja paha olemassa, se tarkoittaa, että sen pahan takanakin on joku tekemässä, ja hyvän takanakin on joku, joka on. Niin. Eikö niin? Ja hyvä ja paha on moraalisia käsiteitä. Sitten pitää etsiä, mistä tuli moraali. Ja kun he uskovat, että me tullaan ei mistä. No huvenin aika. Te kyselle, että te ette tule mistä, mutta nyt te sanotte moraalista, eikö teille tule häpeä? Tien täytynyt vastata, mistä moraali tuli. He eivät pysty ainoastaan ryhmään tai elämään katsomus, joka pystyy vastaamaan tähän, on se kristillinen. Siis mieli on tieto, Jumala on luoja. Jumala on kaiken hyvän moraalin takana. Taivasta alkoi taistelu ja enkelikin teki ongelmaa. Se tuli meille ihmiskunnalle ja siitä alkaa paha. Ja me pystytään, koska tämä Raamattu pystyy osoittamaan täydellisesti, että on hyvä ja paha. Ja ihminen valitsi itse, kuten Aadam. Eikä me voida suuttaa Aadamia, koska me olemme itsekin kaikki syntisiä. Emme pysty. Mutta kuitenkin tänäkin päivänä ihminen tekee paljon vääryyttä. Ja silloin kun puhutaan vääryyttä ja hyvästä ja pahasta ja hyvästä, me luodaan selvästi esille kaksi tapaa. Ja se on se, että on olemassa hyvä moraali, on olemassa paha moraali. Ja jos on hyvä moraali, pitää tietää, mistä se tulee. Me tiedetään, se tulee Jumalasta. Ja ilman Jumala ei ole mitään moraalia. Ei mitään. Ateistit, kehitysopineita, en pysty mitään sanomaan, mistä tulee moraali. Me tiedetään. Sen takia tämä on niin pyhänkin voitelusta tulee, että me pystytään tämänkin esitellä. Ja tämän jakeen, tämä apostolin teot 3. luku 6. jakeessa, hän on se, että kun seurakunta Esaveli käyttää tämän voitelun voimaa, joka on näkyvää, se on herätykselle yksi perusta. Ja tällä tavalla meidän pitää rukoilla, vaikka on naisten kokous, vaikka on seurakunnan kokous, nuorisokokous, mikä tahansa kokous on tai vanhemmistokokous, meidän täytyy rukoilla, että se näkyvä voitelu olisi tässä. Näkyvä voitelu olisi Esavelin kotona, näkyvä voitelu olisi Jormavelin kotona. Ja se rupeaa toimimaan, ja sitä kautta, kun ajatelkaa, mä oon niin väitellyt monta kertaa, ja pitää vaan rukoilla, jos täällä Hämeenlinnassa, ei tarvitse kymmenenkään, jos Hämeenlinnassa parikin henkilö nousee kuolesta ulos, parikin henkilö vakavasti sairasta lähtee juoksemaan heti sänkusta pois. Herätys on täällä jo olemassa. Suvut, kokonaiset suvut tulee uskoon, kun ne näkevät. Ja miele pitäisi olla sekä rohkeutta, että myöskin vakavuutta rukoilla. Ja tämä on se yksi evankelistollekin tehtävä, että evankelistat kun lähtee kadulle, rukoilee vaikka viikoinen kun lähtee ja selvästi sanoo, että se, mikä minulle on,
se kuuleminen anna sulle. Vaikka olet Tampereella tai olet tullut siellä Lempälästä mistä tahansa, annapas mulle lupa ja mä rukoilen sun puolesta ja sinä parannet, mutta ei minun voimalla, ylhäältä tulee voimaa, sinä parannet. Ja hän ihminen, vaikka olisi ateisti, tulee usko. Se on yksinkertainen. Ja tämä pitäisi näkyä, observe everybody. Tämä oli toinen ja kolmas. On se voitelu vapauttaa paholaisen valtaan joutuneet. Voitelu. Ja mä uskon, kuten Esa-velikin tietää, tälläkin hetkellä meille Suomessa on tuhansia ihmisiä, jotka ovat väärin teologian alle ja voidaan sanoa väärien henkien vaikutuksen alle. Ja kun luetaan, siellä on tällä kertaa varmasti Paavalin kysymyksessä, se on 16, joo, apostolin teet 16 ja 18 jake. Ja siellä on, että on nuori tuttu, joka puhuu väärän henkien alta ja kulkee Paavalien ja oliko Barnabas mukana niiden perässä. Ja on monta päivää puhunut väärässä hengessä ja Paavali sitten käskee sitä väärää henkeä ja sanoo, ja Jeesuksen nimessä jättää hänet vapaa. Yksi lause riitti. Ei meidän tarvitse monta kertaa edes 3 minuuttia, 2 minuuttia rukkoilla, kun on voitelu paikalla ja se vapautuu. Apostolien teot 16-18, se vapautuu. Ja se vapautuikin niin pitkästi, miksi mä olen ottanut sitä, pyhänkin sanoi, että sehän toi Paavalille ongelma. Koska hänellä oli ikään kuin kauppiaat, jotka sai paljon rahaa, kun tämä nuori tuttu ennusti. Ja sitten hän raha lähde, heiltä lähti. Ja siitä tuli riita. Ja se on se riski, on aina mukana, kun toimit voitelun alle. Aina. Välillä voi tulla sisäpiiristä, mutta välillä tulee ulkopiiristä, ja kuten olemme huomanneet, olen maininnut edessä edellisenä opetuksen tuokion aikana, ja kuten olemme huomanneet Räsäsen päivin tapauksessa, ja se on vasta alku. Mä ihan sanon rohkeasti, vaikka tämmöinen YouTubekin, mä sanon rohkeasti, se on vasta alku, siitä tulee lisää. Alkaako heti 2020 alussa, koska samaan aikaan alkaa monenlaista katastrofia Euroopassa. Ja alkaako sitten lisää täällä. Mutta se, että meidän täytyy rukoilla, että meille uskovalaisille rohkeutta tehdä töitä, vaikkakin vainot on olemassa. Koska silloin kun vainoaikana me tehdään töitä, herätys alkaa. Ja kyllä kai me kaikki halutaan, että pääsee Suomesta 10 000 vielä taivaaseen, eikö niin? Ja näin me halutaan, onko se kysymyksessä Hämeenlinna, Lahti, Tampere, mikä tahansa, mutta me halutaan, että paljon ihmiset pelastuu. Tämä oli kolmas esimerkiksi voitelu vapauttaa paholaisen valtaan joutunut, mutta tämä kaikki on käytännön tasolla. Ja näkyvää ei mitenkään pelkästään teoria-alvella. Me liikumme teologisestikin käytännön asteella, koska elitiryhmälle, kun keskustellaan tai väitellään heidän kanssaan monta kertaa televisiossakin, ja meillä Euroopassa paljon, mutta Amerikan ja Aasian puolella paljon, siihen joudutaan antamaan käytännön esimerkiksi, että hei, onko teille käytännössä jotakin sanomista, mistä se Raamattu sanoo muuten, että kuulet voi herätä, okei, okay? Meille on selvä juttu, kyllä, herää. On Jeesus ensimmäinen, Lazarus ja monta muutakin voi olla, on tapahtunut maailman puolella,
ja sitten myöskin että käytännössäkin tämä tapahtuu. Mutta sitten mennäänkin seuraava asiaan syvällisesti. Mä kerron nyt ennen kuin mennään syvempiin, siis oma esimerkki. Se on tuolla kirjassakin, mä en ihan tarkkaan tiedä, mä uskon, että se on kirjassa kirjoitettu. Silloin kun voitelu on, mä olin 12-vuotias ja me tiedetään 12-vuotiaita ei ole edes nuori, se on lapsikä vielä. Ja meillä naapurissa yksi rouva useimmiten sairastui ja hänelle tuli pahenki ja hän rupesi heiluttamaan koko päätä ja kun pitkää hiuksia, vajaa metrisiä hiuksia on ja liikkuu ympäri ämpäri ja voi tehdä vaikka koko puoli tuntia. Lapset siellä talossa itkivät ja oli pelkäs. Ja mun äiti, kun ollaan lähellä, mun äiti monesti, ei yksi kerta, eikä kaksi, eikä kolme kertaa, monesti, mä olen vasta 12-vuotiaa, ja se sanoi, käypäs rukoilemaan tätin puolesta, kyllä se vapautuu. Nyt lapsena mä en tiedä, mikä mä rukoilen, ja se sanoo, se kaikki on sinussa. Sinä vaan lähetät kättä ja sanoo, Jeesuksen nimessä sinä vapautuu. Ja sitten luepas vaikka isä meidän rukous lopuksi. Ei ollut yhtäkään kertaa, kun mä oon mennyt, että heti hän ei olisi rauhallinen. Vähän myöhemmin, jos olisin tullut 17-18, kyllä olisin miettinyt paljon ennen kuin lähdin. Mutta silloin ei edes mietitty, minä lähdin, kun äiti käski. Ja siinä on myöskin hengellinen asia. Äiti, kun on ollut hengellinen suoja, mulle on ollut isäkin, mutta äiti on ollut enemmän isä. Meille isä oli se, että tehdään raaka työtä siellä maalla. Ja tuodaan leipää kotiin. Ja se on se, mitä äiti hoitaa lapsia ja isoäiti. Ja, mutta kuitenkin, mikä tahansa oli, suhte oli hyvä. Ja henkilöinen suhte, kun on niin hyvä, sä luotat äitiä ja sä luotat myöskin sitten äitin sanoma. Ei tullut epäilyä. Ja se on se lapsen usko. Ja siinä Jeesus sanoo, että teidän täytyy olla samankaltaisia kuin pieni lapsi. Ja siitä mä oon kokenut hengessä. Ja tämä oli yksi esimerkki, oma esimerkki. Mulle löytyi ihan kymmeniäkin esimerkkejä, mutta me mennään vähän eteenpäin. Ja nyt kun puhutaan voitelusta, mä annan teille kaksi esimerkkiä. Teille on kaikille tuttu nämä Raamatun paikat. Mutta kuitenkin mä esittelen vähän eri tavalla käytännön tasolla, koska raamatupaikkojakin kun luetaan, jos käytännön tason esimerkkejä tai kokemusta ei ole, sitten ei välttämättä aina avatkaa tämmöistä raamatupaikkaa. No mä luen, vaikka ajattelin, koska kaikki me tunnemme, eikä se tarvinnut lukea, kun Aamoksen kirja, 3. luku. Aamos 3:17. Aamos 3:7-8 jake. Tämä on se profeetan sanoma, mikä monesti pastorit ja vanhemmistotkin joutuu miettimään, mikä se tarkoittaa mun elämässä ja mikä tuo tarkoittaa mun perheessä, mikä se tarkoittaa tuo meidän kansan keskuudessa. Ja nyt mä luen Aamoksen kirja 3:7-8 jälkeen vielä vaikka molemmat. Täällä lukee seuraavasti. Sillä ei Herra tee mitään ilmoittamatta salaisuuttaan palvelijoillensa profetoille. Leijona ärjy Juudan leijona. Kuka ei pelkäisi? Herra puhuu
kuka ei profetoisi tai ennustaisi. Tämä on oikein, sanotaankin, klassinen, vaikea kohta tai teksti, koska profeta väittää, ja se, mä olen ihan kokenut oma elämässä, se on totta, sillä ei Herra tee mitään ilmoittamatta salaisuuttaan palvelijoillensa profetoille. Siis Herra ei tee mitään ennen kuin ilmoittaa Suomessa profetoille, mikä hän on tullut tekemässä. Eikö niin? Joo, se on hienoa. Tämähän se on tärkeä. Tämähän se tarkoittaa. Ja se tarkoittaa, että voitelu on Esaveli hyvin tärkeä. Koska voitelun alle Päivi sisar, Aune sisar, Marjata sisar ja kaikki me muut pystytään kyselemään Herraa, mitä olet tekemässä. Ainoastaan voitelun alle. Koska edellisen, se oli varmasti ensimmäinen opetusjakso, jossa me, eikö toinen opetusjakso, jossa me toi nämä nuoret tänne ja se ovien korjaaminen ja sitten se, että voitelu tulee, että tämä tytär, mä voin kutsua nyt tytär, tytär voi tietää, mikä hän tarvitsee. Ja sitten nuori poika antaa vastaus, koska hänelle on taitoa, mihin voi vastata. Ja se on se, että pyhänkeltä me voidaan pyytää, pyhänkin auttaa. Ja se voitelu on olemassa. Ja jos pyhänkin on täällä ja voitelu on, Jumala ilmoittaa, mikä tulee tapahtumaan ensi vuonna 2020. Siis se ei ole mitään. Ja mä en tiedä, onko kukaan lukenut elokuun 10. päivä 2018 sitä profetiaa, jossa mä olen profetoinut, mikä Suomen hallitus, silloin oli tuleva hallitus. Muistako kukaan, mikä tuleva hallitus tulee tekemään? Marja tässä sitä muista. Täälläkin muistetaan. Joo, hyvä. Ja se, uskossa sä annat profetia, ja heti hallitus muodostetaan. Hallituksen muodostamisen jälkeen heti näkyy, kuinka käyttäytyvät uskovien kohta. Ja sitten se, mikä Jyväskylässä luin, sitä hallitusohjelmaa, mikä vääränlaisia 6 vai 7 kohtaa lakeja ollaan tekemässä meidän vaatien, meitä saavat kiinni. Meidän annetaan vapauttaa, että eläkö mitä haluat, mutta antakaa meillekin vapauttaa, että mekin voidaan elää Jumalan sanan mukaan, eikö niin? Niin. Me annetaan vapauttaa heille, mutta he eivät halua antaa vapauttaa meille. Tästä on se kysymys. Ja tämä on se, että kun Jumala on veli puhunut sinulle, tai sisarelle Jumala on puhunut, sun pitää olla rohkea ja puhua. Koska täällä Aamos kirjoittaa 8 jakeessa lopussa, Herra puhuu, kuka ei ennustaisi tai profetoisi. Se tarkoittaa, että velvollisuus tulee sun päällä, kun Herra henki puhuu. Sulle on pakko puhua, mutta jos pelko tulee, että mitä naapuri sanoisi, mitä seurakuntajohto sanoo, mitä valtio sanoo, sitten sinä et sano ja se voitelukin kuivuu. Tässä on se, siis miksi tällä hetkellä Suomessa rohkeasti ei profetoida, koska pelko tulee. Ja miksi he tulevat laittamaan toistenkin suu kiinni, jotka itse ei halua profetoida, yrittävät laittaa toistenkin suu kiinni, koska he ajattelevat, että me emme pysty halua profetoida, miksi sinun pitää profetoida. Kilpaillaan, mutta se on väärin. Mutta se, mä oon sitä mieltä, että, ja mä ainakin, joku sanoi, että miksi oma esimerkki. Tietysti voi laittaa kyllä
mikä sen paikka itse, jos itselle on jotakin sanomista ja pitääkin laittaa. En mä sano pelkästään puhun, että mitä amerikkalaisille Jumala puhui, on tapahtunut David Wilkersonille Jumala puhui ja se on tapahtunut ja kaikki profeetat, okei, okay, sekin on totta. Mutta meille pitäisi olla joka kansassa myöskin omia, jotka voi kuunnella Jumalan sanaa ja sanoa rohkeasti ja sanoa ilman pelkoa etukäteen. Se on näkyvä voitelu. Ja siihen pitäisi pyrkiä. Ja pelolle ei ole paikka, jos haluat palvella Herraa, tai jos minä haluan palvella Herraa, sitten pelko ei saa tulla lähelle. Koska sanohan Jumalan sana, meille ei ole annettu pelkon henki, eikö niin? Rakkauden ja rohkeuden henki on. Ja siihen tarvitaan voitelussa toimiminen, tarvitaan rakkauden henkeä. Mennään vielä, katsotaan tuossa. Tämä on se, mä oon antanutkin oma esimerkki tuon edellisen opetustuokion aikana, mutta sitten sille löytyy peruste ja se on täällä Jeremian kirja, profeetta Jeremia. Otetaan heti ensimmäinen. Sitten Päivi tulee tänne. Tämä mä luen ja sä tulet tänne. Me kokeillaan. Siis mä ihailen se, että mä haluan kokeilla, pystyykö Jumala tekemään jotakin. Mistä mä aika tuonne? Kuka voisi nostaa itse asiassa tuo tuoli tänne, että Päivi tulisikin tänne? Joo, veli nosta, joo, kiitos. Mä luen tämä Raamatun jake ensiksi. Ja täällä lukee seuraavasti. Mikä se on? Luetaan vaikka Jeremia ensimmäinen luku ja 11 jake. Meillä on, mulla on niin kuin takana vain yksi asia. Oletko sä tänään, ethän sä väsy, ethän sua väsy? Ei, mä hirveän väsy. Hyvä. Yksi asia on hyvin tärkeä, että me kun olemme Herran edessä, meidän ajatukset ovat siellä, missä ollaan. Ja kun ollaan Herran edessä, ollaan Herrassa ja rennossa. Jos halutaan kuulla Herran ääni, nähdä, näkyy, pitää olla täysin rennossa. Ja minä kiitän. Siis sana Päivi sanoi mulle paljon, koska mulle on ihan montakin uskon sisaruksia, ne ovat Päiviä. Lahdessakin on Päivi. Kuopiossa on Päivi. Hämeenlinnassa on Päivi. Jyväskylässäkin on Päivi. Päiviä riittää. Päiviä riittää. Sama on ollut aikana Helena vaimoni. Kotona on vaimo, Helena. Meidän lähetystyöntekijä oli Helena. Meidän vanhusten talon johtaja oli Helena. Sitten meille tuli kokouksessa kaksi muuta Helena. Ja Päivi ja Helena. Okei, mä luen tämän sanan ja pankaa kaikki mieleen. Tässä on vain Päivi sisar, jonka kautta nyt saamme Herralta käytännön esimerkki. Ja 11 lukkoja. Mä luen ensiksi. Jeremia kirja 11 luku, anteeksi, ensimmäinen luku 11 jake. Jeremia puhuu, minulle tuli tämä Herran sana.
mitä sinä näet? Jumala kyselee Jeremiaa, mitä sinä näet, Jeremia? Minä vastasin, minä näen manttelipuun oksa. Siellä ei ollut manttelipuun. Minä voin suoristaa juuri. Okei. Vastuuhenkilönä, kun olette, saatte nähdä, että tämä näkyvä osa voi seurakunnan edessä milloin tahansa kokena. Ei. Ja mulle ei ole etu pelko. Ei. Siis ei ole taas. Me on ihan kymmenissä seurakunnissa tämä kokeilu, koska ihmiset välillä itse on pyytäneet. Tai sitten välillä mä olen itse pyytänyt, koska mä haluan antaa niin sanottu workshop-tyyppinen, työpajatyyppinen opetusta. Ja tässä se näkee, että rohkeasti tällä tavalla voidaan mennä. Ei ole mitään ongelmaa. Ja tämä oli se Jeremian ensimmäinen luku 11 ja 12. Ensimmäinen luku 11 jake. Ja sitten meille vielä on vähän aikaa ja sitten voidaan kyllä ehkä vielä vähän rukoillakin. Mutta se, että mä sanoisin tässä lopuksi vielä hyvät veljet ja siskot niin, että pyhänkin voitelu saamisen inhimillisesti ei meidän tarvitse mitään tehdä. Tarvitaan vain Jumalan pelko. Jumalan kanssa oleminen ja sitten rohkeasti esille tuominen, mikä Jumalan henki tekee. Siis mulle on tällä hetkellä varmasti, TV-Säisken sivulla voi olla jopa 10 eri profetioita, mikä viime 4-5 vuoden aikana on tullut. Kotona voi olla vielä toista 10, joka on tullut. Ja sekä TV:ssä olevia että täälläkin, mikä on. Katsomme vaimoni kanssa ja tämänkin opetusvalmistelun aikana. Ja tässä lukee yli 70% viiva 90% ovat jo toteutuneet. Ei kysymyksessä ole henkilö. Ei. Kysymyksessä on Pyhä Henki ja Pyhä Hengen voitelu. Mutta sitten silloin kun mulle ei ollut aika, ei voi puhua paljon, mutta kuitenkin silloin kun tämä homma alkoi 5-6 vuotta sitten uudestaan, koska oli niin paljon muita tekemistä elämässä välillä, se, vaikka koko ajan ollaan uskossa, koko ajan ollut Jumalan palvelussa, mutta silti sama aika hoidetaan virkaa. Mutta se ensimmäinen asia, mikä mä voisin nyt viimeksi täällä sanoa, että jos joku haluaa olla suvesti Herran kanssa, ja minä kun kyselin, Herra sanoo, ensimmäinen käsky sinulle on alkaa ensimmäisen heti vuoden alussa paastoa, ja mä tein Danielin paasto 40 päivää. Ja tiedätkö, mä tein sitten toisen kerran, vielä kolmas kerta ja edelleen mä vähän jatkan. Tänä vuonna ei ole vielä täyspäiviä tehty, mutta mä osittain olen tehnytkin. Mutta se, että se on nautinto. Koska silloin kun vähänkin on vähemmän syöty, kyllä syöty on Danielin paastossa, syödään vähän jotakin aina. Mutta kun silloin kun paastotaan Danielin paastokin ja ollaan Herran edessä, me pystytään kokeilemaan myöskin Herran läsnäoloa eri tavalla. Mikä kaikki ei halua tehdä. Ja silloin kun puhutaan paastoa, kaikkihan ei voi edes paastoa, mutta kaikki voi jotakin jättää pois. Jotakin. Esimerkiksi jos syödään 10 omenat koko päivässä, jätetään ensimmäinen päivänä vaikka 2 pois. Seuraava vaikka 3 pois. Viikon jälkeen saat olla, että pärjätään vain 5. Ja se rupeaa olemaan tuntuva homma, kun on puolet jo pois.
Ja tällä tavalla kyllä Jumala, mutta sen jälkeen on myöskin, tämä on rukoukselle aikaa. On rukouksen aikaa uudessa, mutta on rukouksella aikaa myöskin erikseen. Jos on vain minä ja Herra. Ja tämä mä halusin viimeksi sanoa, että kyllä Jumala haluaa käyttää meitä kaikkia, mutta meidän täytyy myöskin ottaa oma vastuu. Koska silloin kun Jumala kyseli Jeremia, mikä sä katsot? Jeremia piti nähdä se ja sitten kertoa mikä se on, eikö niin? Ja meidänkin pitää olla voitelun alle, että me voidaan nähdä. Olkaa siunattu Jeesuksen nimessä, amen. Herra, mä kiitän sinua, että sain olla täällä. Kiitos Herra veljistä, joka antoivat lupaa, että me saan tulla täällä ja jakaa sinulta pyhänkin sanomaan. Kiitos Herra, nyt sä siunaat tämän sanomaan ja siunaa myöskin näitä sisaria, siskoja, jotka tulivat tänne. Ja nuo nuoretkin ja sitten vielä varmasti joku muukin tuli jo. Siunaa näitä kaikkia, että, jotka sai kokeakin täällä edessä oleminen. Siunaa koko porukka, joka on täällä eri kaupungeista, eri alueista, että saavat pyhänkin voitolossa toimia näkyvästi ja siunaa, antaa kunnia sinulle ja siunaa seurakunnalle. Jeesuksen nimessä. Amen.